tuntuu, kun se palaa vielä. Se on tehty pyörän venttiilistä. Pyörän venttiilistä, näin suurena ja pienempinä. Millainen se ihmisen sielu on? Jokaisella on oma käsityksensä siitä. Millainen sulla? Aika lailla tavoittamaton kaveri. Onko ihmisen sielu noin kaunis? Sitä kun ei pysty kouri koittamaan. Sielu yhtä aikaa on ja ei. Latottu tavarani. Päällekkäin. Pystyy ja pitkä poitetaan. Se asia on näin, että on ihmisellä tarve. Tarve kysyy neuvoa älyltä. Niin. Jos se äly vastaa, niin sitten vastaa mielikuvitus. Ja jos ei mielikuvitus vastaa, niin sitten mennään abstraktiselle alueelle. Intuitio ratkaisee loput. Sieltä tulee kaikkea. Minusta helvetin mukavaa olla sopusoinnissa luonnon kanssa. Kaikki tehdä sillä tavalla, että se pahtoisi saamattomasti liittyy luontoon. Mistä tämä rakennus tuli? Mikäs tämän intuitio oli? No, minä ajattelin vain tuota henkeviä asioita ja arkkitehtuuri. Minun käsitys on tämä, että arkkitehtuuri, se vaakasuorat viivat ovat ainetta ja tämä on henkiä. Ja kun aine ja henki on näin, niin tulee ristiriita ohitettu. Ja tämä siis henkeviä tarkoittaa pitäisi. Siellä voi henkeviä kysymyksiä asetella tuolla ylhäällä. Se voi palvella monta tarkoitusta. Siellä voi nukkua ja siellä voi unelmoida ja siellä voi lähteä kuuhun sieltä. Yhtä puita saunan pesäilyt. Tällä saa pistää vaikka tuolta. Tuolta myöskin suljetaan. Se helvetin kautta menee savu tuota. 7 helvetin kautta. ei vastakohta. Taivaan pitää olla 7 helvetti. Tuolta piipusta menee vuosit. Siellä voi talvella säilytä vaikka mitä, kun savu tappaa bakteerit. Mm-hmm. Se on helvetin mukava helvetti. Se helvetti enää paras. Se on helvetin mukavaa tanssia. Ainoa eläin, joka saa maailmansotan aikaa, ja kaikki hirviön maapallolla on ihminen. Väärää syyntä lunta lähdetty ihminen. Me ollaan kolminaisuus. Eläin, ihminen, Jumala. Ihminen on kaiken mitta. Kaikki löytyy itsessämme. Siitä uskon en järkytä. Että ruskaa jeprivolje, että rodina. Eliksen pääsiäishattu. Hieno hattu. Miten sä pärjäät täällä lumihangessa yleensä, täällä pakkasilla? No kohtalaisesti, kun meillä on työnjako. Pakkanen hoitaa omat asiansa ja minä omat asiansa. Tässä on oikein varsinainen laiva. Köyhän paratiisi oikein, mutta usein Suomen sydänmailla, kurjissa mökissä, asukkaat ovat onnellisempia kuin
Englannin ylimystön aristokraatit korkeimmissa palatseissa. Kyllä siinä onnellisessa olemisessa on Jumalallakin osuutensa, jos nimittäin Jumala on rakkaus. Kun syömeen kaipaus kumma, kauan suo kutsuneen, on siis kosmillinen. Kosmillinen mies, joo. Aivan. Mutta ei kosmeettinen, vai kosmillinen? Se on liian maallinen, jos se olisi kosmeettinen. Niin, aivan, totta. Näin. No. Miten sä sanoisit, kuvaisit sun elämän filosofiassa? Paitsi, että ollaan niin kuin luonnon kanssa yhtä. On niin kuin ei olisikaan. Ajattelee vain, että minä olen kappaleen luontoa. Minä en omista mitään, mutta luonto omistaa minut. Tämä on minun perusfilosofia. En rammaakaan omista täällä. Mutta äiti luonto omistaa minut. Minä kysyn äitiltä neuvoa, että mikä sopii luonto. Äiti vastaa heti. Mä kävin vanhemmilta salaa tanssimassa siihen. Huomaan, että se on hiivati hurmaavaa leikkiä se tanssiminen. Haluaisin tänne perustaa kaikkien tanssiparatiisi. Ryhdyt tanssijaksi. Tanssihistoria. Halutaan vettä, niin tämä paikataan tuonne. Sitten nostetaan ylös, niin se on saunassa. Nyt siitä tulee savua. Joo. Mä sanon, että kyllä sinun jalat on aika kylmät. No nyt on saunoja. On saunoja. Sampo, sauna. Se toimii. Tässä saa olla niin onnellinen kuin haluat. Joo, se toimii. Mitä sä haluat sanoa Suomen taiteilijoille ja Suomen kansalaisille? Onnea, kiitollisuutta ja huvittelua kaikissa muotoissaan. Rajattoman rannan aaltoilussa olemisen suuren löysin. Kukkaistietä onnelaan, kukkaistietä onnelaan. Me eletään valhekuvitelmien maailmassa. Ei mikään ole tärkeää. Elämä on surhuutta, elämä on huvittelua.